Hei ja tervetuloa Wonder Paradein ihka ensimmäiseen omaan esitykseen. Kaikki jäsenet mukanamme. Näytöksestä saa nauttia vapaasti, mutta jättäkää dialogeille ja muille katsojille rauha. Esityksen aikana kuvaaminen on täysin sallittua ja jos niin teette, tägäättehän meidät Instagramissa ja TikTokissa @WonderParade. Meidät löytää YouTubestakin samalla käyttäjänimellä. Kiitos paljon ja nauttikaa! Olipa kerran, kauan sitten eräs rohkea ja ylpeä poika nimeltä Tsukasa. Hänellä oli suuri toive saada sairas siskonsa hymyilemään. Samoihin aikoihin toisella puolella maailmaa eli piirtää pinkkihiuksen tyttö nimeltä Emu. Hänellä taas oli toiveena saada kaikki iloisiksi. Heidän tiensä risteytyivät ja he kaksi yhdessä päättivät saada kaikki maailman ihmiset iloiseksi, mutta kaksin se olisi vaikeaa. Niinpä he lähtivät matkalle etsimään samankaltaisia ihmisiä, joilla oli yhtenäisiä toiveita, ja niin he kohtivat Truin, poika, joka ei ikinä tuntenut sopivansa muiden joukkoon. Kolme henkilöä olivat keräytyneet yhtään, mutta jokin tuntui vielä puuttuvan. Joten Rui suostutteli hänen ujon, mutta taitavan naapurinsa Nenen heidän taipaleelleen mukaan. Eräänä iltana, kun ryhmä harjoitteli ulkona, alkoi taivalta loistaa erittäin värikäs tähti. Harjoittelu jäi sikseen ja kaikkien huomio kääntyi tuohon kirkkaaseen tähteen. Mikä toi on? Näytäpä erikoiselta. Oh my god, moi! Mikä sä oot? Ootko se tähti? Joo, tässä mä ainakin tulin. Se on niinku toinen ulottuvuus ja sen nimi on Sekai. Mut nyt mulle ei aikaa selittää. Meillä on tosi tärkeä tehtävä. Lenrin, tulkaa tänne! Moi, on Rin ja henkilö, jonka juuri tapasitte, on Miku. Me olemme siis tulleet Sekaista, eli tähtien luota tuomaan teille viestin, juuri kuten Miku sanoi. Hei Rin, unohit mut! Mä olen Len, Linin väli. Siis takaisin asiaan. Se viesti on, että teidän maailmassanne on ilon puute. Täältä ei löydy tarpeeksi iloa. Niin me tultiin auttamaan teitä tulemaan planeetan parhaiksi esiintyjiksi ja tuomaan kaikkien hymyt takaisin. Siis mitä? Mä oon ihan pihalla. Yritättekö se niinku huijata meitä? Kuulostaa Wonderworldilta! Hei kaikki, tuodaan ilo takaisin! En oikein tiedä. Jos koko maapallon ilon vastuu on meidän niin vastuulla, se olisi aika vaikea asia. En edes saa mun siskoa hymyilemään. Mä myös. Kukaan ei ole ikinä tykännyt mun keksinoista. En tiedä, pystyykö tuoda iloakaan. Ootteko te ihan varmoja, että me ollaan sopivia tähän tehtävään? Sillä mäkään en vielä uskalla edes tulla lavalle. Hei, ryhdistäytykää nyt! Kyllä te pystytte siihen! Tiedän sen yhdessä! どうしようもない僕です。今日も人を探してみろ。あなたみたいになれたらいいな。
Tällä meillä on saattaa koko maailman hymyilemään. Please, Tsukasarvinainen, mä haluan pelastaa maailman! Olen päättänyt. Olen samaa mieltä kuin Rin. Me pystymme siihen! Ehkä mä voisin kokeilla teitä varten. Jos mustustavat, niin kai minäkin voin auttaa. Tervetuloa meidän esitykseen. Me toivotaan, että me saadaan tehdä jubileet taivaaseen asti. Tämä esitys tulee olemaan mahtava. Muistakaa huijat uhrata mulle, tämän ryhmän johtajalle. Tämä biisi kertoo siitä, että joskus on vaikea olla oma itsensä, mutta se kuitenkin kannattaa muiden mielipiteistä huolimatta. Psst! Nene, nyt on sun vuoro. Me ollaan harjoiteltu tätä pitkään, tai joten notikaa. No niin, antakaa meille suuret aplodit! Hei, mitä mieltä te olette, Liisa? Ootteko te nyt iloisia? Jes, mä tiesin, että me oltiin ihan mahtavia! Mun ryhmä on aivan mahtava! Mitä niin sun ryhmä? Osaat sä olla ens hetken hiljaa? Ne, älä keskeytä! Niin se mun ja Ruin duon vuoro! Ah!
Sun esityksessä loppu siihen. Tuota sun lausetta ei ole käsikirjoituksessa. Voitko sä olla hetken hiljaa? Siis sä et edes pysty tuolla lavalle ilman, että sä tärjäs kun joutu moottori saa. Hei, saan idean. Miten jos kokeiltaisin mun robottia, joka on tehnyt aikaisemmin toisen esityksen, ettei neneä pelottaisi tuolla lavalle? Se voisi itse asiassa toimia. Hei, entä jos me tehtäis jotain temppuja yleisölle sillä välillä, kun me otetaan, että ne tulee takaisin? Hyvä idea, Emu! Hei, toimiks tää vielä? Onks tää se robotti? Sehän nyt on ihan neneltä! Hei, nyt mä keksin. Mä aion nimetä sen Nenerobox. Hei taas. Nene, sä pärjätät kivalle. Hei, mulla olisi idea. Haluatteko tanssiko robotit? Joo, totta kai. Aloitetaan. Thank you.
Oi ei! Mitä me nyt tehdään? Rui! Mikä hätänä? Nenäropo meni rikki. Pohjoittelut yleisö. Tän esityksen pitää loppua aiemmin kuin suunniteltiin. Toivottavasti kuitenkin piditte. Ei. Heidän ensimmäinen esitys ei mennyt niin kuin he toivoivat. Kaikki tunsivat olonsa pettyneiksi. Mikä tämän ryhmän onnea vaivaa? Niin Wonder Parade joutui riitaan. Ja halu luovuttaa oli suurempi kuin ikinä. Koko lavan takana koko ryhmä hajosi. Nene, miksi rikoit robotin? Sori, se vaan meni. En tarvitse mitään anteeksi pyyntöjä. Se on myös mun vikani. Entä meidän yleisö? Mitä meidän pitäisi tehdä, jos Nene ei voi edes tulla lavalle? Miten muuten huutaminen auttaa? Musta tuntuu, että sulla ei sittenkään ole intohimoa teatterille. Olet väärässä! Laita mun koko sydämen näihin esityksiin, jotta voisin joku päivä saavuttaa tähteyden! Sillä ei ole kykyjä olla sisi tähti. Päivä vaihtui yöksi. Ryhmän jäsenet miettivät tapahtumia omia tekojaan. Tänään mä aion sanoa hyvästi tuon Understagella. Mitä? Miksi? Koska kaikki mitä mä teen, niin on aiheuttanut teille vaan pahaa mieltä. Saki. Ai niin. Kaikki mitä halusin on tehdä siskoni iloiseksi. Tsukasa, sinä pystyt siihen. Sinulla on mahdollisuus saada ihmiset iloiseksi. Mä tiedän sen. Etkö olekin tulevaisuuden suurin tähti, kuka tekee kaikki iloiseksi? Tosi pahoillani siitä, miten olen käyttänyt teitä vastaan. Siis mä en ole yhtään miettinyt muiden tunteita. Mutta voisitteko vielä auttaa minua tehtävässä saavuttamaan minun unelmani teatterin tähtenä? Joo, mä mietin sitä kanssa. Esiintyminen tekee musta tosi iloisen ja mä haluan jatkaa sitä vielä. Joten suoritetaan meidän tehtävä siis yhdessä. Joo, olen samaa mieltä. Emu ja ne suostuivat Tsukasan pyyntöön. Lopuksi piti suostella vielä Rui, joka sillä hetkellä inhosi Tsukasaa. Emu, Nene ja Tsukasa yhdessä yrittivät parhaansa, että saisivat ryhmän takaisin tokkokoon ja voisivat vihdoin suorittaa tähtien pyynnön. Mitä näyttää sulle jotain? Kerroin sulle jo, eikö? En enää halua. Sainpas, Mäki. Tee sä, Tsukasa! Minun tavoitteeni on olla tähti, mutta ei mikä vaan tähti. Haluan olla tähti, joka tuo iloa kaikille ja haluan, että uskotte minuun. Joten tällä kertaa minä lupaan, että seuraava esityksen menee hyvin. Joten voisitko vielä kerran tulla mukaamme? Ah, ah.
Loistavia. Olen samaa mieltä, mutta olisikohan nyt minun ja Rinin aika ottaa lava haltuumme? Oho, jepi, onnea!
Aika viimeiselle laululle. Oh, esitys loppuu jo. Harmillisesti kyllä, mutta ensi kerralla voimme esittää paljon pidempään. Käykö se? Joo, se olisi ihanaa. Mä en malta, että me päästään esiintyä taas yhdessä. Tehdään tästä kauniin loppu ikinä. Tänään esitimme Wonderlands X Showtimen ryhmän tarinan. Uskoimme, että se kuvastaa hyvin jokaisen idoliryhmän ylä- ja alamäet, riidat ja sovinnot. Koko Wonder Praying puolesta haluan kiittää teitä siitä, kuinka upea yleisö olitte. Mutta tärkeän tarinan takia emme ehtineet esitellä itsemme, joten tehdäänpä se näin jälkeenpäin. Mä voin vaikka aloittaa. Eli mä oon Takaminen Rin ja mun nimi on Lucy, mutta...
Voit löytää TikTokista @luciamiaus ja Instagramista @surukukkainen. Hei, mä oon Sani, mä oon meidän ryhmän emo ja mun käyttäjä Instagramissa on @localizedsani, o on 0. Ja mun mielestä tämä esitys meni tosi hyvin. Tuo tähän mahtavaa yleisöä. Moi, mä oon Pyry. Mä oon meidän ryhmän Len. Mut löytää IG:stä @snowfall.coses, eli snowfall.coz. Mun mielestä esitys meni tosi hyvin ja kiitos, että tulitte katsomaan. Moi, mä oon Tsu ja tän ryhmän Tsukasa. Mut löytää ihan kaikkialta @tsukastars, mut se viimeinen S on Z. Ja esitys meni tosi hyvin mun mielestä. Kiitos, että tulitte katsomaan. Moi, mä oon Memi ja mä oon tän ryhmän Nene. Ja oisi mulla oli ihan sikakivaa. Te ootte ihan mahtava yleisö. Ja mut löytää siis Instasta, TikTokista ja kaikkialta muualta. Käyttää nimellä Fuvatte, eli FFU. Ja kiitos taas! Moi, mä oon Isa ja mä oon tän ryhmän Miku. Ja mut löytää TikTokista ja Instagramista @isaxx.cos. Ja niinku oli ihanaa päästä esiintyä. Kiitos kun tulitte kattoo. Moi, mä oon Mimi. Ja mä oon meidän ryhmä Rui. Mut löytää Instassa @mimis. Kiitos kun tulitte ja toivottavasti pidätte esityksestä. Ja tosiaan tää oli meidän kaikkien yhteinen ensimmäinen yhteinen esitys, joten kaikkien jännitti varmasti jonkun verran, joten toivottavasti se ei paistanut liikaa läpi. Ja jos te otitte videoita tai kuvia, niitä saa ihan vapaasti jakaa missä vaan, kunhan vaan tagaatte meidät @wonderparade. Kiitos vielä siitä, kuinka upea ja mahtava ja äänekäs yleisö olitte. Toivottavasti nähdään tulevaisuuden esityksissä, tai mä ainakin näen teidät, mä muistan teidän naamat. Kaikki, pysykää vielä paikallaan, älkää saati minnekään. Tälle esityksen lopuksi kävisikö teille, että me huudetaan kaikki Wonderhoi yhdessä, okei? Okay? Okei, okay, kolmella, okei? Okay? Yksi. Kolme, kaksi, yksi. Wonderhoi! En kyllä ihan kuullut teitä vielä, okei? Okay? Vielä kerran. Kolme, kaksi, yksi. Wonderhoi!